Vaasan veri vapise, niin liigapommojen puntit ainakin tutisevat. Sillä punapaitainen Sport on pahin kaskitiellä Kärppien liiganousuun ja laajennettuun SM-liigaan. Uskotaanko Vaasassa vakavissaan liiganousuun? Totta kai. No jos ihan suoraan pitää vastata, niin en ihan täysin, vaikka toivon täydestä sydämestä. Mutta onko realistista, että Vaasa olisi liigakartalla jo ensi vuonna? Vaasan uusittu hallikin kunnon 4,500 katsomoinen, heti liian pieni. Meillä on strategia rakentaa Pohjanmaalle pohjalaista liigajoukkuetta, jolloin sen markkina-alue, talousalue, toiminta-alueen koko Pohjanmaan noin 400 000 hengen talousalue. Illan ottelun jälkeen Oulun Kärpät on askeleen lähempänä unelmaansa. Toisessa erässä Jari Laukkanen siirtää Mikko Haapakosken syötöstä vierailijat 2-0 johtoon. Sportin latvialaisvahvistus Oleg Sorenskins tuo joukkueensa vielä maalin päähän. Miehen puolesta kentästä lähtenyt laukaus yllättää muuten hyvin pelanneen Markus Korhosen. Ottelun päätösnumero 1-4 Kärpille viimeistelee 5-3 ylivoimalla illan hahmo Mikko Haapakos. Tämä ottelupari on siis katkolla ensi tiistaina Raksilan hallissa Oulussa.